Joo, ei tää. Tää malli ei nyt perkele oikein lähtenyt silleen pelaamaan, kun mä olisin halunnut. Tehdään tälle nyt sitten vittu ihan tällaista kylmää peliä perkele hallilla. Paineella vettä sinne väliin, saatana. Se tietysti pitää saatana saada se kosteus sieltä pois. Ei tää kyllä tunnu vielä kovin hyvältä tää näppis. Mutta, en mä menetä mitään tässä. Tää varmaan on jo aikansa elänyt. Sitten pidetään se kuivumaan. Tää näppis. Ja katsotaan mitä se sitten tekee, kun se on kuivunut. Se on sellainen. Vittu, siellä on vieläkin napanöyhtää. Tossa on kauhea karsta. Millähän vitulla tän saisi puhtaaksi?